täällä on tommonen miinakenttä. Tonne mennään. Panaserkiin. Satamassa on ihan meininki päällä, kun on lauantai-ilta. Nyt on jännä päivä. Ja jännä hetki. Paketin sisältö kertoo, että päästäänkö lähtemään. Kovasti odotettu. Lähetään joka tapauksessa, oli täällä mitä tahansa. Nyt on joulu. Mikko rupeaa olemaan Darwin nähty. Eiköst juu. Katsotaan miten nämä hommat sujuu, niin päästäänkään. Amandalle jäi Darwinista käteen. Oikein paljon krokotiileja, vaikka se ei yhtäkään livenä nähty. Mere ei tosiaan päässyt uimaan, mutta paljon upeita auringonlaskuja ja hienoa hiekkarantaa ja unreal. Unreal. Vanha vantti pois. Näillä eväillä pääsee varmaan Indonesiaan asti. Hope so. Ei ihan päästy vielä tänään lähteä, mutta huomenna. Oh yeah. Noniin. Nyt saa lentää. Pari pepperonia. Yes. Siihen ei kun pistä vaan. Nuni. Kadonnut materiaali pelastui sittenkin nippanappa tietokoneelta ja nyt päästiin pitää. Onko tää sama alku siinä toisessa? Ensi ilta. On sama alkutunnari. Taas on melkein juhlava lähtöhetki, kun tuolla puolitoista viikkoa oltiin Kullen Bay Marinassa. Nyt lähdetään sulun kautta tullausta kohti. One is a job and the other is mental sickness. Täältä löytyy lähtöpaikka. Moi. Moi. Keitäs te ootte? Toi on Auli. Toi on Auliin. Aski ja Auli. Ootte vissiin samaan suuntaan Indonesiaakin vielä lähdössä. No joo, suunnilleen joo, sinne Lombokkiin. Ja joo, ehkä tavataan siellä. Joudutaanko me pikku kilpailuun tässä matkalla? Mikä se olisi meidän tasoitus? 40 jalkaa vastaan 57. Joo. Mut no, täällä on paljon amatöörimiehistöä mukana, et sillä saa... Siin. No meillä ei oo kaksi amatööriä. Molemmat odotellaan, että
päästään tsekkaamaan itsemme ulos maasta ja merelle. Kova hinku jo. Joo, alkaa lämpö taas nousta täällä. Joo, viime yö oli pitkästä aikaa semmonen vähän nukuttava, ettei ollut kuuma, kun tuuli vähän. Mulla joku kommentoi, että onko vähän kylmä. Vähän herätty. Ihan mukavaa tähän viinaista, mutta oli sillä lailla, että joo, aina kun herää aurinkopaisteeseen tuossa noin. Sit heräskin sillä lailla, että kylmä. 23 astetta. Oi joo, joo. Hyvää matkaa! Tällä kertaa ison nostin kiinni jo ennen keikutusta. Lähtöselvitys tehty ja nyt moottorit on yhtä kuuma kuin tää kansi. Et jalkoja polttelee. Sukkasandaali on päivä malli. Uusi legi ja uusi part. Hieno lähtöparta. Tuliko hieno? Aika kova on kyllä tää 7 metrin laskuvesi, että tossa on nyt särkät, mitä ei tullessa näkynyt. Varmaan tultiin niitten yli. Sieltä taitaa olla manta. Saataiskohan vielä kiinni. Kahvit piti vielä juoda ennen purjen nostoa. Taakse jää Darwin ja krokotiilit. Näin. Eivät onnistuneet purasemaan. Vaikka aika läheltä piti, kun käytiin krokotiililammikossa uimassa ja seuraavana päivänä kävi kroko purasemassa jotain. Nyt on silkkaa vapauden tunne. Kaikki varkaat talleen. Ai ai. Sinne nous. Hyvin vedet. Perttu piti sen niin hyvin piissä, niin se nousi aika korkealle. Minkäslainen on Martalla on pelastusliivit ilme? Aika tiukka. No nyt alkaa virsikirjavirta toimia. Joo. Sama aika pitää päästä tätä. Ei ihan vielä ole. Avausvauhti ihan hyvä. 7.3. Täydet purjeet ja yli 8.3. Vielä näkyy hieman Australiaa takana, mutta sinne se jää. Lähinnä suorita reittiä ja tuulen mukaan. Ensimmäinen on se, että mennään tuulen mukaan niin, että purjet vetää. Ja sen jälkeen toiseksi on se, että mennään suoraan reittiä kumpaan. Suorita reittiä. Nyt se tarkoittaa, Kerttu, aika lailla just tätä suuntaa. Siellä vähän ennakoivasti kärrytellään maastoa metässä, ettei se palaisi enempää. Aika perseet olosuhteet. Tuomi alas, kun tuuli kääntyy vähän sivulle päin. Amandan keittiöstä kuuluu kumpi. No. Nyt on
on oikea aika ja paikka pohtia ihmiselämän eksistentiaalisia ydinkysymyksiä täällä. Miksi? Minne? Ja miten? Tämä on kyllä yksi ihan kelvollinen vaihtoehto. Tämä nopea menee silmät kiinni tässä. Yrittää lukea autojen kohinassa ja lempeässä kesätuulessa. Australia on kadonnut näkyvistä. Aamupalaa ja pikkusnäksiä, mutta ei sellaista snäkkiä niinku... Niin, tai että mennään nyt ja otetaan vähän surroi tosta ja mennäänkö kolmannen kerran tänään jäätelölle. Mitä me voidaan? Niin. Sitten on lähtenyt viimeinen lenkikäynti. Oikein lepposasti. Tässä on niukka aloitus, kun pitää viikon aikaa sisäistää maailman liput. Alan Martta opettaja. Täällä on niukka koulu käynyt. Mites oppilas on pärjännyt? Marta lähinnä pyörittelee silmiä. Kyllä se keneltä tahansa. Mitä se on? Niin kiusallista on tää Euroopassa. Euroopassa, Keski-Euroopassa. Tuolle leipä iltapala. Öljynporauslautta siinä valokse. Raportti viimeisen legin ensimmäisestä yövuorosta. Silmät fikkarilla sokaistuna. On se, että tää ei oikein raportoitavaa, että tuuli loppui ja koneella ajellaan. Ei oo kauhean urheilullista menoa. Yön selkä on taitettu ja aurinko kipuaa. Miltäs näyttää? Näyttää rasvaisilta laineilta. Tuulta saisi olla enemmän. Mutta hyvältä näyttää. Varsin kauniilta näyttää. Aamukahville. Tai on mun toinen aamu. Huomenta. Huomenta.
No. Täällä on niin paljon kaloja, niin meidän on pakko ruveta kalastelemaan. Hyvä. Ilmeisesti... Tonni kaloja hyppi tosiaan, hai tuli moikkaamaan. Aivan aika lailla. Joku on sotkenut sen. Jaa. Missä joku on? Mä kiskasin tossa paidan päälle ja tajusin 2 sekuntia myöhemmin, että se oli aivan hirveä virhe ja se piti poistaa saman tien. Saalis on varma. Ei voi epäonnistua. Mitä nyt tulee? Se lähtee. Tuleeko tästä hyvä päivä? Päästäänkö vielä purje? Ei. Oletko samaa mieltä? Lopulta aika kova veto. Voisi sanoa en. Missä me ollaan? Simorin merellä. Timorin. T-I-M-O-R. Kyllä. Sit tulee Banda, Bandan meri. Mä en ole ihan tutu, mutta siitä on tosi kauan. Kauas tonne kestää ajaa. Tutun tuntunen paikka. Tää on Intian valtamerellä. Ei haittaa. Tuulta saat tähän olla. Hello. Tänään keittiössä on lämmin, 42 astetta suunnilleen. Ja lisäksi Masalan kuuluisin lintu, Tikka Masala, valmistuu siitä. Näistä aineksista. Kyllä kelpaa. Tee huomennakin ruokaa. En tiedä, onko koskaan tuntunut pesu viileämmällä merivedellä noin hyvältä kuin juuri äsken. Ai meni tosta jo. Veneen vieressä pitkä oli selkäävä pinnalla. Päätin, että mä oon loppumatkan uikkareissa. Korkeintaan sit kun tulee tullivirkailija veneeseen, sit voi laittaa paidan päälle. Nyt on hyvä kyllöpesä tripla pehmusteella. Aika täydellinen lukupaikka. Taisin vähän nukahtaa. Ajovuorokin on alkanut. Kello on jo yli 6. Niitä on paljon. Yeah. Ui.
kippikset Delfiini Show. Oli hieno. Martan ilta tanssasi. Menossa ja tossa ollaan. Näyttää, että se on semmonen ihan muutaman tunnin matka, mutta on siinä 300 mailia välissä. Iltavuorossa tänään uikkarimies. Ja hänen vahtinsa. Kohta 24 tuntia koneella. Tarpeeksi. Kuule. Rätti ja maasto vai? Kyllä. Hiihoi. Hei, näistä purehditaan taas. Toivotaan vaan, ettei tarvi enää laskea niin taas. Ennen satamaa. Toivotaan. 2 vuorokautta. Voitais vetää tätä. Se on kapteeni Lettu sitten. Mieli pystyy tähän. Tää 260, nyt ei päästä sinne saaren väliin enää. Tai saaren väliin. Mennään silleen, että päästään jonne. Joo. Sä ajat saaren väliin, niin sit me ei liikuta mihinkään. Okay. Se ei paljon auto laittaa. Kello osoittaisi jonne. Kyllä kyllä. Vielä ei mennä kovaa, mutta ainakin mennään purkille. 4.2 oli äsken. Ei oo sitä konejyskytystä. No, jos ei. Operaatio. Huomillisen virsikirjan viritys. Päästään vähän paremmin ton haluttuun suuntaan. Haluu vielä? Ihan vähän vielä. Hyvä, ja siihen pistät kiinni. Nyt näyttää purjesetappi komelta ja kumpi on se ollut? Sopivasti alkaa tuulikin viriemään. Kyllä, elämä hymyilee. Se onkin. Tuossa on tuomme. Oikein hetki ottaa rattihaltu. Kiitos. Tässä on ruoka nimeltä Mikko. Nyt on Keijo. Meriteijo. Taas kyllä paikalla lukuhommissa. Ihan tuuli. Nahkaa täällä palaa, vaikka yrittäis kuinka aurinkorasvaa lotrat.
tässä, kun ollaan himassa. Niin... Toi on ihan mauton. Pitää olla suora. Suora. Ja punainen. Valkopunainen. Mikä lippu on tommonen? Sinistä ja sit valkoista ja sit punainen. No niin, Amanda on tässä 2 päivää harjoitellut lippuja, niin katsotaan nyt miten tentissä käy. Tsemppiä. Kiitos. Martta auttaa, jos ei tiedä. Ira. Oikee. Vene. Sulla. Oikee. Ei varba baba. Barbuda. Antigua et Barbuda. Vilmedelli. Mä oon palvelut pitkään ja hyvin. Niin on. Se on aika hyvä. Oikein. Aika hyvin muistut. Eli melkein kaikki maailman maat Afrikkaa lukuun ottamatta, koska se on oma pilotti. Minkä arvosanan tuomari antaa? Mä annan kyllä 10 Miika. Aika kova. Mitäs Martta? 10. Oi. Kova. Mä opettelin sun, niin sinut hyvin. No opetit. Tässä oli salatti. Kotkukala, iltapala. Yes. Täytyy sanoa, että aika hienosti. Yeah, perunan salatti. Bison jos löytyy, ei voi olla paha. Toimii. Pari alusta siinä, aika lähellä. Delfiinit tuli taas. Siinä. Delfiinit tuli taas auringonlaskuaikaa moikkaamaan. Ui, mitä vauhtia meni. Niitä on paljon. Wow. Damage music. Essor. Give thanks to alive. One mount a shot, man skip and dive. But anyway, man, make it out, man still survive. Jah know, me give thanks, me leave you see the hatred. Give thanks in a dem a days, give thanks in a dem a last days. Jah know, me vex my friend, dem no leave you see the hatred. I'm begging you a favor, protect me, your savior. Man rise out of the sun, man wake up, man you so rich and I tell me, I'm a god, no know it go. If cops come and man get old, I know it go. Family I run up and down, you know it go. You feel away your jeep up front of you. You feel to give up on me, you're begging to let go. Till that day we meet again. In my heart, you're still my friend. Keep thanks, keep safe. My wish Father God could have WhatsApp me. Know I'm reply and send a couple smiley face. Feet don't fail me now, take me to the finish line. My heart it break every step that I take. Jah know, me give thanks, me leave you see the hatred. Give thanks in a dem a days, give thanks in a dem a days. Taas komea auringonlasku. Jah know, me vex my friend, dem no leave you see the hatred. Hyvä torkku. My life and all, now waste no time. The time is now enough, no leave for 16 or 24. It's a lonely road. Terveisiä yövuorosta. Kello on tommonen 11:02 tässä. Viimeisen legin todennäköisesti viimeistä yövuoroa mennään. Et näillä näkymin ollaan perillä siinä hieman auringonlaskun jälkeen tämän vuorokauden puolella. Ja ihan mukavaa menoa, että semmoista 7,5 keskivauhtia tässä on yöllä saatu. Ja aaltokin on tällaista maltillista. Mitä sanoo kippari? Ihan mallikkaasti. Toinen päivä piti olla paikalla niin, tai Kupanges, niin ollaan varmaan etlojas kahden seka päivä. Ehkä tää tästä, nyt näyttää sitten, että pysyy tää tuuli loppuun asti, niin
aika mallikkaasti menee. Jee. Joo. Sillä yksi roska sama merkitys, että tarkoittaa. Niin onkin muuta. Mitä silloin duunaa? Tuli kattoo mitä tapahtuu. Ei mitään tapahdu täällä, voitte mennä takaisin nukkumaan. Onko täällä hyvännäköistä toimintaa? Oli. Mitä sen kun ois saanut Vilmille. Mitä se piti sisällään? Vastakäännös jiippi. Mutta näin. Suloliikkeitä. Täällä on aika hyvännäköistä värimaailmaa. Näköjään yhteen siellä. Australia alas. Triplakerros aamiaisleipä, juustoa, aiolia, HP-kastiketta, salamia, paistettua tomaattia ja tietenkin rirachaa. Kohta kokeilla toimiinko. Nyt on mehevä vauhti, mutta niin on mehevä leipäkin. Vaihdetaan. Muutama maili. Ja oranssi kes. Oranssi muu. Suositellaan maistamaan.
pystyy noin 8 solmun nopeudella. Kovasti teollisuutta näyttää kylässä olevan. Reivattiin iso purje kakkoseen tässä sivutuulessa, mutta silti on vielä 8.3 vauhtia. Alkaa olla vähän haikea mieli on. Viimeisiä viedään. Miina kenttä. Konea loppu. Loppuliuus. Vesikuvi jäätelö ja virtapaikka. Kupang näkyy jo. Päästiin se ruma teollisuusalueen läpi, mikä paljastui ihan tommonen maatiallisen näköinen kaupunki. Ankkuri mennään ainakin ensi. Kova bloosis! Oli 5 minuuttia sitten, kun ankkuri pohjassa, niin siellä on mies kumiveneessä ja moottori kiinni. Hyvä palvelu. Ainakin fikserin kanssa. Tässä alkaa olla vene-elämä tässä. No joo. 40 päivää takana ja nyt joka kertaa hotelli yöksi. Aika moista. Pääsee suihkuun ja kunnon lakanoihin. Vai lakanoihin, sillä on ilmastointi paskana ja vesivahinko ja homeiset lakanat ja lämmintä kalliaa. Kahdesta pahaajuisesta äijästä ero. Se on surullinen tapahtuma. Joo. Se saattaa ensin tuntua hyvältä, mutta jälkeenpäin tulee itku. Hello! Vene on siellä. Ei välttämättä päästäkään tänä Otlalle vielä. Päästiin kuitenkin maihin hakemaan olutta ja syömään. Tuoma hankkii paikallisen kännykkäliikkeen. Mä en tiedä mä. Nyt on olutta. Kumivenebaari. Coca-Cola 6000. Monenlaista evästä pöydässä. Huomenta. Taas viimeinen veneyö. Takana ja kamat pakattuna. Se olisi hotellin matkajahka. Mä saadaan noin maahantulojutut tehty. Sinne jäi taakse. Panase ja bye bye. Saa nähdä, tavataanko koskaan aina. Toivottavasti. Niin. Hotelia vaille valmis. Paketti pääsee suihkuun ja syömään. Ja sitten pienet, loppusota. Niin, pienet levot ehkä tossa. Tippistä. Mojitolle ja longalle daistille, mitä tarjoilija ehdotti, kun ei ollut kahteen mojito-aineksia, niin nyt sitten saadaan hyvä vauhti tuohon päivän loppusotaan. Hotellihuone saavutettu. Nyt kiinnostaa nähdä, että minkälaisen huoneen saa 25 eurolla yö. Aika mukavan näkö. Oh yeah. Nyt ylille kattoon löytyy sen Exeniin.
snapperia ja monenlaista pisuosia, mutta me mennään tuonne baariin. Kahkaa löytyy. Tää on makeen näköinen. Mikä pörssis? Ihan jees. Käydään vähän kattoo yöelämää. Rupee jo vähän janottamaankin. Ei oo tuntia juotu mitään. Täällähän on näitä pikkuautoilijoita. Bileet löytyy. Äskeisessä ei ollut olutta, niin vieressä sai. Hauska meininki, ei näy turreja muita. Semmonen on Kupang at Night. Aika matala altusta tätä Aston Hotelin rooftop-baaria lukuun ottamatta, joka tultiin toteamaan, että tää ei ole se paikka, mistä bileet löytyy. Hiljaista on. Vielä. Ihan kohta lähtee. Kato, saadaanko näillä loppusota vauhtia. Ihan toinen longan räästi jo tänään. Hiljasta on kyllä. Ei oikein kemuihin tullu vielä väki. Vaikuttaa sivulle. Joku syyä. Voiminen tuoksuu. Ja fried noodles. Sounds good. Meillä on vähän niinku privaatti bändi täällä. No on vaan selimme. Turn around with the old. Uimaalassa vielä korkkaamatta. Siellä. Jatkuu sinne. Vauhti Indonesian ruokamarkkinat. Mamma dotti vaan 4 annosta. Kolme. Haluatko kuunnella? Onko hyvä saunikko? Me vain kahdella annoksella. Tätä näyttää, että teillä tulee ehkä jäämään henki. Meillä on kyllä pihvi on aika kohdalla. Vai mitä Mikko? Aivan kyllä. Kala on hyvä. Tässä maassa on hyvä ruoka. Oh. Reipasilta eilen. Olikohan 4, kun menin nukkumaan. Avupalalle, mutta täytyy ehkä sen jälkeen vielä ottaa uuteen. Pitäisi löytyä tämän kaupungin ykkösnähtävyys. Todella lupaavaa tähän mennessä. Jusko ainakin ihan innoissa. Joo. Täällä ei tarvita roskiksia, koska joka paikassa on roskis luona. No niin, täältä tää löytyy jonkin näköinen luola. Sieltä löytyy Jatkan. Luola, mistä
ehkä löytyy jostain vettä. Siellä olisi uimapaikka, mutta vähän on hankala mennä. Taitaa jäädä väliin. I think I'm not going there. It's too hard to go there. Actually, there is someone will guide you, but I suggest no. Yeah. Just stay here and take some. Tässä on paikallista ruokaa, munaa ja riisiä ja nuudelia. Kaveri esittelee, täällä tyttö. Looks nice. Hyljätty. Tuota kun katsoo, että minkä näköinen se on, ei kahdesti ihmettä. Sympaattinen mini-ravin. Hello. Like 2 kilometers that way? When did you arrive? 2 days ago. 2 days ago? Yeah. Okay. And we're leaving after a week, then we start to go to Bali. Yeah. Ai että, ensi purasu. Very good beer. Siitä onkin jo pitkä aikaa, kun tätä viimeksi nautit. Melkein pari tuntia. Aika hyvin on laskuvesi kadottanut rantaan kauemmas. Nyt se rupesi olemaan sitten tässä täällä. No joo, lentokentälle. Matka jatkuu. Lentoja ja muuta tylsää aina jäljellä. Ei varmaan kannata hirveästi raportoida enempää, mutta kiitoksia tästä retkestä niin kaikille kyytiläisille ja kapteenille. Oli mukavaa. Juostiin tossa kilsen verran aina äsken. Joo, meidän vaihtolento oli muutenkin vähän tiukka. Sen alun perin 2 tuntia ja 15 minuuttia vaihtoaikaa. Sitten me tultiin 1,5 tuntia myöhässä tonne kauas. Odotettiin vähän bussia siellä ja päästään koneen perältä ulos. Ja sitten juostaan matkatavaroille ja odotetaan 1,5 tuntia matkatavaroita. Ja sitten juostaan toiselle terminaalille, kotimaan terminaalista kansainväliselle terminaalille. Katsotaan, että tässä on niinku, siinä kohtaa oli joku 45 minuuttia lentokoneen lähtöaikaa, niin päästiin, rynnittiin jonoihin ja tsekattiin kamat sisään. Niin nyt ukot ehti kyllä koneeseen, mutta saas nähdä ehtiikö kamat Singaporeen.